Täällä sitä ollaan aloittelemassa uutta sarjaa. Tää on vähän tämmönen testimielessä oleva kokeilu. Mä oon miettinyt, että mä haluaisin aloittaa tämmösen. Mä oon kuvannut joskus kauan aikaa sitten ensimmäisen osan, mutta en koskaan sitten päätynyt uploadaamaan sitä tälle kanavalle. Ja oon miettinyt, että sopisiko nää mun vlogikanavalle. Mä oon sitten miettinyt, että näin mun vlogikanavalle sovi. Ja mä oon sitten miettinyt, että teekö mä uuden kanavan näille. Mä ajattelin, että nää on kuitenkin peliaiheisia videoita. Mutta mä en tiedä, tykkäättekö te katsoa näitä, niin mä ajattelin nyt tehdä kokeiluksi tämmöisen yhden ainakin teille ja katsoa, että mitä te sanotte. Kommentoikaa toki tonne alas sitten, että haluatteko nähdä näitä lisää. Elikkä mä tuun esittelemään näissä mun tuoreimpia pelihankintoja, peliaiheisia juttuja, mitä on ostettu. Voitais tästä lähteä ihan sitten vanhemmasta ostoksesta liikkeelle ja näyttää, että mitä ollaan ostettu. Ensimmäinen ostos on ollut tämmönen Crash 3. Kirppikseltä 2 tai 3 euroa hintaan. Tää oli tosiaan aika huono kuntonen tää levy. Mä otin tietoisen riskin siinä, että jos tää ei toimi, niin sit tää ei toimi. Mutta hinta ei ollut paha, että kyllä se 2-3 euroa maksaa pelkästään manuaalista hyvästä koteloista, kansilehdestä ja kaikista näistä, mitä tässä on. Että voi sitten vaikka hommaa ehjän peli jostain muualta halvalla, jos tää nyt ei satu toimimaan, että pitäis melkein mennä työntää tää sitten tonne PS3 syövereihin tän heti tän videon jälkeen ja katsoa, että toimiiko tää. Toivottavasti tää toimii. Sitä on mennä kuukausi tai 2 aikaa, kun mä oon tää hommannut. Ja tässä on nyt sitten lähikuukausina niin oikeastaan alettu hommailee enemmänkin näitä pelejä taas, kun on tota rahapuoltakin ollut sitten enemmän. Ja kirppikseltä tosiaan bongasin tämmösen Murdered Soul Suspect PS4:lle. Ja hintaa taisi olla joku noin 10 euroa. En pitänyt kauhean pahana hintana, mutta en ole tosiaan peliä vielä kerännyt kokeilemaan, että onko tää mistään kotosin. Mutta eiköhän mä kerätä tääkin korkkaamaan tässä kesän aikana toivottavasti. Mä oon tossa nyt muutamia muitakin pelejä, mitkä on pelauksen alla ja menossa pelaukseen. Ja vanhojakin pelejä on vielä PS4:lle ja PS3:lle, mitä pitäisi pelailla. Mutta kommentoikaa, jos teillä on tää ja jos tää on mielenkiintoinen peli. Sitten kirppislöydöllä jatketaan siitä Gran Turismo 5. Tää on ollut joskus aikanaan broidit mun lainassa ja tykkäsin jo pienenä ensimmäisestä ja kakkososasta tästä Gran Turismosta. Oon sitten pelaillut 3:sta ja 4:stakin. Ainakin 3:sta on pelannut, 4:sta on ihan varma. Ja tää 5. oli sellainen, että oli lainassa ja halusin ostaa nyt sitten oman. Ja tää kerran oli kirppiksellä 5 euroa, niin tää oli sellainen pakko-ostos. Ja eiköhän tätäkin tulla tykittää sitten jossain vaiheessa. Ja yksi kirppisreissu sitten oli aika hyvä ylitse muiden. 4 peliä tarttu messiin ja katsotaan mitä meiltä sitten tarttu sieltä messiin. Elikkä Tomb Raider Trilogy, tällainen. Mä mietin pitkään, että otaks mä tän. Tän hinta oli 6 euroa, ei kauhean paha. Joten mä mietin, että mä en oo pelannut näitä pelejä mitä tässä on. Että tää voisi olla ihan sellainen hyvä lisä sitten tuohon pelihyllyyn ja pelattavaksi vaikka syksyn iltoihin sitten, jos ei keksi muuta tekemistä. Ja seuraava meillä on sitten Silent Hill HD Collection. Tässä on Silent Hill 2 ja Silent Hill 3. Ja tää oli heti semmonen, että mä voisin ottaa tän, koska hinta oli 6 euroa, ei mun mielestä todellakaan kauhean paha. Että kuitenkin klassikko pelejä ja hyvä lisä koristaa tota mun pelihyllyy sitten. Sitten samasta pöydästä tietenkin The Evil Within. Mä en oikeastaan tästä pelistä kauheasti tiennyt mitään ennen kuin mä tän ostin. Tiesit vaan, että tää on aika uusi ja kattelin sitten muutamat videot. Tää vakuutti kyllä ihan hyvin, mutta että tää tulee sitten varmaan seuraavana pelailuun, kun päästään tästä seuraavasta Watch Dogsista eroon. Elikkä mä ostin samasta pöydästä myös Watch Dogsin 8 euron hintaan. Ei mun mielestä kauhean paha. Että tää on semmonen peli, minkä mä oon halunnut pelattavaksi itselleni. Mutta olisin halunnut PS4:lle, mutta nyt kun PS3:lle sattui nappaamaan ja oli jo noin 3 muutakin peliä tuossa messissä, niin halusin sitten ottaa vielä tämän 4. Ja tämä on tosiaan pelauksen alla nyt ja ei varmaan enää kauhean kauaa mene, kun tämä ollaan sitten päästy läpi. Että mun mielestä on ollut ihan hyvä peli, vaikka monet on haukkunutkin tätä Watch Dogsia, että ainakin tykännyt pelata tätä. Ja tosiaan mun kaveri sanoi, että sun kannattaa ehkä ostaa tätä, että se varmaan saattaisi tykätä. Mä en silloin ostanut ja olisi ollut ihan hyvä hankinta varmaan jo silloin, että kyllä taas pelattu nopeasti läpi silloinkin. Ja sitten taas yhden kirppisreissun löytö. Ihan uusi PS3-ohjain.
ihan uutuuden karhe oli, ja tätä on nyt vähän käytetty sitten tuossa Watch Dogs-pelailussa. Hintaa 10 €, en todellakaan pidä pahana hintana Sonyn alkuperäisohjaimesta, ja ihan uutena vielä. Elikkä olin tosi tyytyväinen tähän löytöön, ja tämä on ilmeisesti tullut Killzonen mukana, tämä on tämmöinen vihreä kamoväritys, korjatkaa jos olen väärässä. Joku kommentoi, että tämä olisi tullut Killzonen mukana, joten mä oletan, että tämä olisi saattanut jopa tulla. Yhden kirppisreissun viimeiseltä kirppikseltä tyttöystävä bongas meikäläiselle hemmetin helmen löydön. Ja mä olin heti sillä, että mä otan ton, vaikka se ei sopisi mulle. Ja tällainen löytyi. Uncharted 3 T-paita ja MK:ssa vielä, että piti heti avaa tää, tai semmoisessa alkuperäisessä laatikossa vielä tää paita, niin piti heti avaa se laatikko, että katsoa, että mikä kokonen tää oli, ja M-kokonen tää oli, että sopii meikäläisen päälle, mikä on hemmetin hieno, että ei ollut mikään S-kokonen sitten. Ja sitten vähän PS1-hankintoja, musiikkipeli Pleikka ykköselle. Tätä on tullut piiskattua kaverin kanssa todella paljon pienenä. Tässä on vähän kotelo kärsinyt. Täytyy katsoa, että jos saisi hommattua jostain vähän parempi kuntoisen. Tähän on toi saranakin tosiaan rikki. Sitä en tiedä, onko se mennyt postissa sitten rikki. Ja tätä on kerätty pikkasen kokeilla ja kyllä se heti vanhat muistot tuli mieleen. Ja tää on sellainen peli, että tätä tullaan kyllä pelaa sitten aina randomisti. Että tää on tosi hyvä lisä tuohon mun pelikokoelmaan. Mä oon tätä jo aikaisemmin katsellut ja tyttöystävän kiusaksi vaan otin tän oikeastaan, että kun se oli, että et osta tuota peliä. Niin tää oli sitten vielä enemmän pakko ottaa, että vähän niinku tyttöystävän kiusaksi, vähän tyttöystävän kiusaksi sitten. Sitten viimeinen hankinta, kun Uncharted-sarjan faneja ollaan, niin kuin näitte ton paidan tossa, niin pitihän sitä sitten hommaa vielä Uncharted 2 Steelbook-versiona, vaikka muuta sen tuot löytyy, toi tavallinen versio. Pätäkkää oli vähän ja on suuri Uncharted-sarjan fani. Olen nyt etsimässä sitten itselle myös tuosta kolmosesta Steelbookia, että jos teillä sattuu olemaan siellä tarjota mulle, niin voisin ehkä jopa ostaa teiltä, jos semihalvalla saadaan, että en mitään hullun korkeita hintoja ala makselee sitten kuitenkaan vanhasta pelistä, mutta jos teiltä sattuu löytyy, niin kommentoikaa tuonne alas jotain. Ja Uncharted 1:stä olisi kiva saada joku special edition, mutta ne taitaa olla niin kiven alla, että niitä ei taida oikein löytyä sitten mistään. Tässä oli kaikki nämä mun hankinnat tältä erää. Olette sitten noita figuureita sun muita nähnyt unboxauksien merkeissä, että niitä mä rupean sitten enää uudestaan näyttelemään teille. Mutta toivon, että tykkäsitte tästä videosta ja kommentoisitte jotain parannusehdotuksia vaikka sarjalle tai jotain tonne alas. Mutta meikäläinen oli taas kippari ja pysytään kipparina ehkä ensi videossakin vielä. Se on moro!